Kyllä, näin on, ja suomalaisia ei ole vielä ollenkaan hypännyt. Sehän on tässä kohtaa selvä, eli Koivuranta, Niemi, Määttä ja Aatikainen ovat vielä tulematta, ja se on tietenkin se kaikista tärkein asia, että saadaan suomalaiset huomisen kilpailuun. Sehän tässä se pääpointti on, ja nyt sitten vielä kaiken huipuksi kaatuu. Nyt sitten vielä kaiken huipuksi kaatuu vielä siellä kaverin sitten, ja hän on numero 21, Nicolas Peral, ja aika moista touhua, nimittäin Peral kaatuu nyt toisen kerran tänne. Hän on numero 21. Tämä ei voi olla totta, nimittäin ihan kuin olisi katsonut livenä tästä selostuskopin ikkunasta ikään kuin uusintana tuota kaatumista.